Luolamiehen elämää. Kuule ja sisäistä tämä. Olen teidät luonut maailmaanne, teidät asettanut kanssakulkijain keskuuteenne, jakamaan teille suomaani, taivaan Isän varjeluksessa, tahtonne mukaan. Pyhän kirjan mukaan pidän huolen luomistani, kuin taivaan linnut, jotka eivät leikkaa, eivätkä kokoa varastoon. Taivaallinen Isä ne ruokkii. Olet enemmän arvoinen kuin linnut. Olet enemmän kuin mitä elääksesi nautit, tai enemmän kuin pelkkä ruumis, jota vaatetat. Olet Herran luomana hänen rakkautensa kohde, hänen lapsensa ikuisesti. Ole hänen rakastettu lapsensa tahtosi mukaan. Keskuudessanne olette toisin tehneet. Toinen toisenne vaatetatte, toinen toisenne ravitsette. Köyhyyttä ja nälänhätää keskuudessanne viljelette. Siitä satoa te kokoatte. Vähäistä on teidän jakamanne, kuin tuuli. Roskat se mennessään vie, ne talojen nurkkiin kasaa. Minne ne unohtuvat, minne maatuvat. Pois teidän keskuudestanne ne haihtuneet on, nuo vähäiset, keskuudessanne jakamanne, tuot maailmaan, tuuli ne heittänyt, vienyt on. Nouse ja näe, mitä vierelläsi seisovan takana on. Näe se rikkaus, joka sinulta seisovan taakse peitetty on. Näe taivaan Isän jakama, keskuuteenne jaettavaksi lähetetty. Näe sinunkin rikkautena se, joka edessäsi peitettynä seisovan takana on. Rakkauteni on teidät pelastava, ottavana ja antavana. On parempi antaa kuin ottaa. Taivaan Isä näkee riistetyn ja riistäjän. Palkka molemmille tuleva on. Jumala rakkaudessaan siunaa antajaa. Ole rakastavan Jumalan oma, taivaallisen rakkauden osallinen. Ole Herrasi rakkauden kohde, nyt ja aina. Ole hänen armonsa kohde, ole. Rakkaus polttaa edestään pahan. Rakkaus polttaa pahuuden. Maailmanne luotu tulella on, taivaan tulella. Kaikki valtiaan kirkkaudesta, armahtavalla rakkaudella. Maailman kaikkeus kokoon saatettu on. Nöyryys teidät kuuliaiseksi saa, mutta kuule Herraasi, taivaallista Herraasi, johon turvata hädän hetkellä saatat. Nöyryys maailmassanne on teidät hätään saanut. Kuuliaisuus teidät alistetuksi johtanut. Oletko palkkasi saanut? Oletko ansiosi ansainnut? Oletko saamasi arvoinen, nöyryytettynä, alistettuna keskuudessanne? Näinkö sinä hädän hetkellä
turvaa maailmassasi saanut olet, ansiosi mukaan, nöyränä ollessasi, maailmassasi, näinkö käynyt on. Luolassa olette asuneet, luolassanne asutte. Vain aika nuo toisistaan eroittaa. Niin te raahaatte tukasta naisenne luolaan, niin ravintonne sinne te siirrätte. Naisenne, lapsenne kokoatte luolan suojaan, omanne haalitte kasaan yön hetkiltä. Nyt maailmanne on samanlaisten luolien täyttämä. Ette omastanne olleet jakaneet, antaneet, olitte ottaneet. Toisiltanne otatte kuin viimeistä päivää. Niin, viimeistä päivää. Herran päivää, joka liki jo on. Onko sinun kiire haalimasi pois näkyviltä siirtää talonne nurkkiin? Sinne ne unohtaa. Pois keskeltänne maatumaan jättää omananne. Sotaa hetkestä hetkeen toistenne kanssa käytte. Sota keskinäistä väliänne täyttää. Perheessä, suvuissa, joukoissa ja kansoissa. Ole tietoinen, että keskinäinen sotanne on maailman sodan luokkaa. Näitä sotia keskuudessanne on. Ette enää eroon niistä pääse omin voimin. Vain kaikkivaltias taivaallinen Herra voi teidät johdattaa rauhaan ja rakkauteen, pois saarretuista sotien ympäröimästä tilasta. Armahtakaa itsenne, olkaa armolliset toisillenne, poistukaa jo luolistanne, sodistanne. Kuulkaa luojanne sanaa, hänen hengen hedelmää, ravitsevaa ja vahvistavaa ravintoa. Herran johtamana olette löytävä viheriöidyn niityn, ravitsevat lähteet. Olette löytävä toisenne viereltänne, jotka näkymättömyydestä teille siihen ilmestyi, kuin tyhjästä vierellenne laskeutui taivaallisen Herranne johdatuksen myötä. Nöyryys on oleva teidän voimanne. Riistäjät, alistajat kaikkoavat. He nöyrtyvät kanssanne. Siskoja ja veljiä olette. Sota haihtuu taivaallisen kirkkauden laskeutuessa keskellenne. Taivaan tuuli, sen puhaltaa pois sinusta ja teistä. Herran rakkaus on teille pelastus, pois luolistanne, sodistanne. Taivaallinen Herra, tullessaan sinut ja teidät armahtaa, sinun rukouksessasi syntiesi armahduksella pelastaa elämään. Ei ole luotua ihmistä, joka ei rukoukseen laskeutuisi syntiensä vuoksi ikuisen elämän kynnyksellä. Taivaallisen Herran armo on hänen tahdossaan. Ikuiselta kuolemalta ja tuskalta vapauttava armahtaessaan. Suurin voima rakkaus kanssanne iän ajan. Aamen.